istuskelen ja mietiskelen, että isäni ja isoisäni ovat käyneet Siperiassa. Lopullinen sysäys Heikin matka-ajatukselle oli se, kun hän sai käsinsä isänsä Veikon omasta matkastaan kirjoittaman kouluaineen. Veikko oli päässyt 9-vuotiaana poikana äitinsä mamma Ellenin kanssa Siperian matkalle kesäkuussa 1916. Värikkäästi Veikko kuvasi pitkään matkansa junalla ja hevoskyydillä isänsä luokse, joka tuolloin asui karkotetun virolaisen pastori Hörshelmannin ja tämän rouvan kanssa Kolivanissa. Heikkiä kiinnosti, millaista karkotetun isoisän elämä oli ollut Siperiassa. Kuvauksista päätellen se ei ollut tavallista vankeutta, mutta ei vapauttakaan. Hän halusi selvittää, olisiko kaukaisissa ja tuntemattomissa karkoituspaikoissa mitään muistoja tai tietoja isoisästä, joka oli naapurimaassa tunnettu itsenäisyysmies ja presidentti. Heikki Svinhufvudin toive käydä isoisän jäljillä toteutuu keväällä 2009, yli 90 vuotta sen jälkeen, kun isä oli karkotusmatkalle lähtenyt. Venäjän kieltä kansalaisopistossa opiskellut ryhmä teki matkan opettajansa Galina Punkkisen johdolla hänen kotiseudulleen Tomskiin. Tomskin guvernementti oli P.E. Svinhufvudin karkotuspaikka. Pitkälle junamatkalle Heikki lähti opiskelijaryhmän kanssa toiveikkaana ja mieli täynnä odotusta. Hän lähti isoisänsä jäljille Siperian kyliin etsimään taloja, joissa hän oli asunut, ja ihmisiä, jotka ehkä tietäisivät jotakin sinne karkotetuista. P.E. Svinhufvud oli lähtenyt matkaan puolisonsa ja saattajiensa kanssa junalla Viipurista. Hänen sallittiin matkustaa ensimmäisessä luokassa omalla kustannuksellaan ja hänen piti kustantaa myös vartijoidensa matkat. Karkotusmatka Siperian aroille alkoi vuonna 1914 synkkänä marraskuun päivänä Luumäen käräjiltä, kun santarmit hakivat venäläistoimenpiteitä vastustaneen ja autonomisen Suomen lakeja puolustaneen Lappeen kihlakunnan tuomarin kesken käräjien, ja veivät hänet autokyydillä Viipuriin, mistä pitkä karkotusmatka Uralin taakse alkoi. Siperialla oli huono kaiku ihmisten mielissä. Se oli kylmä, pimeä ja ankea paikka, jonne rikolliset ja valtionviholliset lähetettiin ja josta usein ei ollut paluuta. Svinhufvudinkin karkotus oli määrättömäksi ajaksi, mutta vallankumous katkaisi sen. Svinhufvud vietti karkotuksessa 2,5 vuotta asuen Tomskin guvernementissa 2 eri kylässä, Timskojessa ja Kolivanissa. Pietarista Svinhufvudin karkotusmatka oli jatkunut Siperian junassa mukavasti. Ellen oli mukana matkalla saattamassa puolisoaan. Asemilla oli kaupustelijoita ja niiltä sai ostaa ruokaa. Matkalla ylitettiin Euroopan ja Aasian raja Ural-vuoristo, jonka jälkeen avautuvat toisenlaiset näkymät. Svinhufvud oli tavannut junassa Jekaterinburgista kotoisin olleen kultasepän, joka oli arvostellut kovasti Venäjän Suomen politiikkaa. Häneltä Ellen oli ostanut itselleen sormuksen. Ellen kävi kaikkiaan 3 kertaa tervehtimässä miestään Siperiassa. Toisella matkallaan hän vei haulikon matkatavaroissaan, että Pär olisi päässyt harrastuksensa pariin metsästämään kunnon aseella. Ellen oli myös mukana riemukkaalla paluumatkalla, jolloin Svinhufvud palasi karkotuksesta juhlittuna sankarina. Kaupustelijoita ja hyörinää oli asemilla pojanpoika Heikin matkallakin. Maisemat vaihtuivat, oli tasankoja ja taajamia, metsää ja vainioita, jokia ja siltoja. Ukko-Pekka ja Ellen olivat katselleet, kun junan ikkunoista avautui talvinen Siperian aro, joka oli kuin aava, laakea meri. Pienenä omituisena muistona junamatkalta Ukko-Pekka on kertonut, että kun juna ylitti Objoen Novanikolajevitskin sillalla, verot vedettiin ikkunoiden eteen ja matkustajien piti siirtyä keskelle vaunua. Tämä siksi, että pelättiin saksalaisia vakoilijoita ja haluttiin estää heitä tai muita vihollismielisiä heittämästä vaunusta pommeja sillan räjäyttämiseksi. Elettiin ensimmäisen maailmansodan aikoja. 6 päivän junamatkan jälkeen Svinhufvudit olivat tulleet pienelle taikanimiselle asemalle, mistä lähti sivuraide Tomskin kaupunkiin.
Päärata ei kulkenut Tomskin kautta, sillä kun rataa rakennettiin, insinöörit olivat vaatineet lahjuksia, että se olisi vedetty kaupungin läpi. Kun niihin ei suostuttu, rata vietiin 8-10 penin kulmaa etelään kaupungista. Tomsk oli vuonna 1914 Pietarin radasta syrjään jätetyn monien satojen talojen ja 10 000 ihmisten asuttama Kuernementin pääkaupunki. Kuernementin halki virtaa Siperian suurin joki, Ob. Tomskin kirkonkupolit ja ristit välkehtivät kesäisin auringonpaistessa, mutta syksyn saapuessa se muuttui suureksi harmaaksi kyläksi. Harma ja kylmä se oli Ukko-Pekan ja Ellenin saapuessa sinne saattajineen 14. joulukuuta. Siitä kun Ukko-Pekka oli kesken käräjänhaito Luumäeltä, oli kulunut 3 viikkoa. Mutta pitkä matka ei ollutkaan vielä päättynyt, vaan lopullinen karkotuspaikka oli Timskoje, joka oli yli 600 virstaa pohjoiseen Tomskista. Tuonne herra karkotetaan, oli poliisipäällikkö sanonut ivallisesti ja näyttänyt kartalta läänin viimeistä ja pohjoisinta kylää. Sitten hän oli lukenut karkotetulle litanian asetuksia ja määräyksiä siitä, mikä oli kiellettyä. Ei saanut kirjoittaa sanomalehtiin, ei pitää puheita, ynnä muuta sellaista. Niitä ei matkasta väsynyt karkotettu ollut viitsinyt panna enempää mieleen. Svinhuvud oli tullut Siperiaan vuoden pimeimpään aikaan. 1000 kilometrien pitkä Objoki oli käynyt jäähän ja jäälle ilmestyivät matkareet, sillä kesäinen vesiväylä palveli talvella viittatienä. Turkkeihin kietoutuneina ja huopatöppisiin sonnustautuneina Ukko-Pekka ja Ellen jatkoivat saattajinen matkaa 3 hevosen vetämällä reillä kohti pohjoista. Matka keikkuvassa siipereissä pitkin kapeita lumisia teitä ja Objoen viittateitä oli seikkailu, mutta oma seikkulunsa oli myös pojanpoika Heikin matka Timskiin. Ensin öinen matka dieselinkäryisessä, kylmässä, meluisassa ja pölyisessä autossa ilman valoja. No, autossa oli kyllä ajovalot. Pitkin tietä, joka oli paikoin kuin kynnöspelto. Sitten leppoisa laivanmatka pitkin jokea, jolla laivoja porhalsi vastaan silloin tällöin ja jonka rannoilla ei asumuksia näkynyt. Öinen automatka väsytti ja tilavan laivan lavereilla oli mukava nukahtaa tai nauttia kannella kauniista keväisestä auringonpaisteesta. Mukava laivamatka ei kuitenkaan johtanut perille asti, vaan loppumatka tehtiin pitkin Objoen pienempää haaraa, jolloin matkalaisten oli vaihdettava pienempään veneeseen, sillä laivalla ei Timskin asti päässyt. Suka. А это кто? Нет, лодки сухо. Она Лодки туда сухо, набирается, там. и где тросики выходят, туда бежит. Нет, здесь еще... Ensimmäinen vene oli liian pieni, miesten se astuessa 5 kyytiin perä hörppäsi 4 vettä. senttiä on perälaaja. Avuksi saatiin toinen paatti ja matka pääsi jatkumaan. Yksitoikkoisia rantapusikoita riitti matkalla, ja siellä täällä horisontissa nousi maastopalojen savupatsaita. Lopulta rantatörmällä alkoi siintää harmaita taloja, siellä oli vihdoin Timsk. Veneen rantautuessa vastassa oli rantapenkka ja joukko vinoja vajoja hiekalla. Venematkasta kankeana, mutta innostuneena pojanpoika astui rantahiekalle mieli uteliaana ja toivikkaana löytää jälkiä isoisästä. Oli. Timsk oli todella syrjäinen kolkka joen mutkassa Jumalan selän takana. Näytti siltä, ettei muutoksia ollut tapahtunut vuosikymmeniin. Kylä vaikutti uinuvan hiljaisena auringonpaisteessa, kunnes uteliaisuus houkutteli vähitellen asukkaita katsomaan kaukaisia tulijoita. Vieraita ei niillä seuduilla useinkaan nähty. Asukkaita kylässä kerrottiin olevan 290. Kylän kujien varrella oli harmaita ränsistyneitä rakennuksia. Kylätietä pitkin ajoi silloin tällöin sivuvaunullinen moottoripyörä vedenhakumatkalla.
Ukko-Pekan aikaisesta elinkeinosta ja harrastuksesta, metsästyksestä, kertoi erään talon seinustalla kuivumassa ollut karhuntalja. Aluehan oli Svinhuvudin karkoitusaikana tunnettu turkisten tuottajana. Kylän vanhin talo näytti samanlaiselta kuin piirrosmatkalaisten oppikirjana olleessa Erkki Räikkösen kirjoittamassa Svinhuvudin kertomuksia Siperiasta. Muita yhtymäkohtia matkalaisten oli kylästä vaikea löytää. Asukkaille Svinhuvudin nimi oli tuntematon. Heillä päällimmäisenä oli huoli pienestä eläkkeestä ja toimeentulosta. Pojanpoika jätti pettyneenä hyvästit kylälle ja jätti taakseen hiekkaiset rantatörmät pääskysten pesineen moottorivenen suunnatessa takaisin Joenhaarassa odottavalle laiturille. Heikki ei löytänyt Timskistä jälkiä tai muistoja isoisästään. Toivo oli laitettava Kolivaniin, joka oli isompi paikka ja kehittyneempää seutua kuin syrjäinen Timsk. Kolivanissa Svinhuvud oli asunut 4 eri talossa. Sieltä voisi löytää joitakin jälkiä hänestä ja hänen asuinpaikoistaan. Kaupunkia kierrettiin ja bussin ikkunasta katseltiin vielä säilyneitä yli 100 vuotta vanhoja taloja ja mietittiin, että samoja taloja Ukko-Pekka oli saattanut katsella karkotusaikanaan. Taloja yritettiin sovittaa kartalle, mutta kun vertailtiin Siperia-kirjan vanhaa karttapiirrosta ja nykyistä Kolivanin karttaa. Missä oli talo, jossa Svinhuvudin piti käydä ilmoittautumassa poliisipäällikölle? Missä oli Peterjevin talo, Voimitsevin talo, Vasilnikovin talo tai Svinhuvudin 4. ja viimeinen asuinpaikka, Kusthinin talo, jonka takana kirjan piirroksessa nousi kirkon torni. Vaikea oli löytää yhtäläisyyttä vanhojen piirrosten ja nykytalojen välillä. Kaupunki ja maisemat olivat muuttuneet. Kolivanin kadulla kiertely ei tuonut tulosta. Isoisästä ei löytynyt mitään tietoa. Luulisi, että joku tietäisi jotakin karkotetusta Svinhuvudista. Historian tutkijat ainakin. Pojanpojan viimeinen toivo löytää jälkeä isoisästään oli kysellä Tomskin yliopiston historian opettajilta, oliko heillä tietoa sellaisesta karkotetusta kuin Svinhuvud, joka tunnettiin aikoinaan Venäjälläkin. Hänestä oli karkotusaikana kirjoitettu pietarilaisessa sanomalehdessä. Lehti oli järjestänyt kyselyn Svinhuvudin asiassa, kun mahdollisuus hänen vapauttamisekseen oli ollut esillä kesällä 1915 ministerineuvostossa ja erään duuman jäsenen puheenvuorossa. Vapautusta ei tuolloin ollut kuitenkaan tullut. Vapautus tuli vasta vallankumouksen myötä 1917, jolloin P.E. Svinhuvud ilmoitti, että se, joka hänet oli Siperiaan lähettänyt, oli vangittu, jolloin hän lähtee takaisin kotiin. Hän lähti myös. Paluumatka Suomeen ja kotiin Kotkaniemeen oli ollut yhtä juhlaa. Tietoja Svinhuvudista ei ollut yliopiston tutkijoilla ja tieteentekijöilläkään, mutta he arvelivat, että tietoa löytyy kyllä arkistoista. Очень приятно. Борис Георгиевич, мы уже виделись. Мы как раз... Meille lahjaksi. Спасибо. Не, ну Саша пусть, он тут Ну, я, к сожалению, сейчас должен читать лекцию. Настолько важна беседа. Ну, она... Они знают, я рассказывала, я информировала, держала в курсе. Мои поздравления вам, я им отдала.